Lisää tulee SPL ja tulee ovista ja ikkunosta taas saatana viskin kerran. Joo. Tää on tämmönen. Voi vittu, jos on saatana osalaatikon, ettei ne osat lentele perkele vittuun, niin joo, niin tämmönen tapaus tällä kertaa. Siinä on kanssa tuplaa ohjauksilla. Niin ihme piirillä, että en ole kyllä ikinä nähnytkään saatana. Täytyy ne tutkia, mitä helvettiä nää tekee. Kolme kanavaa toimii. Tää on nelikanavainen. SPL Pro 604. Niin, tässä on semmoista vikaa ollut, että tässä on noin RCA-liittymät, niin vähän tahtoo noin negatiiviset nastat liikkua, kun vetää pois, niin tahtoo tulla mukana, niin katsoo, että saako se maata tuo tarpeeksi, vai joutuuko niitä sitten vähän säätelee ja tilaneen kiinni paremmin, mutta se kummasti toimii. Noin. Tuo prosession valokin. Vai onko se prosession vaale? Kummasti toimii toi kanava kuitenkin monona. Tai nelikanavainen, niin nää kaksi kanavaa on pimeänä. Nää toimii. Ja myös monona. Ja tääkin toimii monona. Se on niinku yksi joko negatiivinen tai positiivinen pois. Ja hän voi kestää silläkin, että tuohon elementti ja niin perkeistä vähän menee hassusti, mutta tosta voisi testata tuohon, että toimiko tää väli, että puuttuuko siellä perke. No en tiedä, sen näkee sitten huomenna sitten, kun mä testailen tarkemmin, kumpi sieltä puuttuu, oli sieltä siis ihan vaan liittymässä liika sitten, juu. Tämmötteitä. Se on muuten hyvä lasku tuli. Lasku tuli sitten, juu. Kyllä, ei siinä mitään. Sähköä menee. Sähköt sain sähkökitaraan. Perkele, näin se menee. Jatketaan testin perkeissä.